Smaljos on Ruotsista mukana tässä kilpailussa. Sitten Taitonen, Blender, Etelätalo, Kuusinen, Narvi, Lander, Joni Karvinen ja Toni Keränen päättävät ensimmäiset kolme kierrosta, jonka jälkeen sitten ne kahdeksan parasta jatkaa kolmelle viimeiselle ja heittojärjestys se käännetään. Ja Tero Pitkämäki on siellä vauhdinottoradan päässä. Kohta on se hetki. Terolla on hyvä harjoituskausi alla, että on varmasti lupa odottaa heti alusta lähtien jo varsin hyviä suorituksia. Viime kaudella 88-27 parhaimmillaan ja nyt Tero Pitkämäki vauhdissa. Ensimmäinen kilpailuheitto tällä kaudella kaartaa yli 80 metriä, joten 80-kymppisellä alkaa kausi. Oli kokeneella kaverilla kumminkin selvästi intoa aika paljon, että ylävartalo karkas pikkasen tonne eteen, kärki karkas poskelta ja meni jonkun verran laahaamana tuo heitto, että yli 80 silti, että varmasti tulee vielä paljon lisää tänään. Ja samalla myös tässä tuuli, joka oli hetkeksi tyyntynyt, näyttää olevan jälleen vähän villiintynyt vastakkaiseen suuntaan, joten kun se perä lähti vähän laahaamaan, niin ilmeisesti se tuuli myös sitä jarruttaa siihen. Se syö metrejä kyllä aika paljon, tuommoinen laahaava heitto tämmöiseen vastatuuleen. Hyvässä asennossa 3-4 metriä hyvinkin lisää. Hannu Kangas on siellä valmiina näyttämään heiton uudestaan, kun Smaljos, ruotsalainen, avaa oman kilpailunsa. Hänelle ehkä aika vaatimattomalla reilulla 72. Smaljos edusti siis Kreikkaa vuoteen 2012 saakka, mutta sai sitten oikeuden edustaa synnyinmaataan Ruotsia. Lähtee kaatumaan tuo heitto tuonne takapainoiseksi tuossa vauhtijuoksun lopussa ja ei pääse sitä kautta kunnolla viemään tukea vasten ja vedon aikana liikuttamaan roppaansa eteenpäin, että ei saa tehoja keihänsä. 71-89. Tuukka Taitonen seuraavana vuorossa ja Taitosen keihäs jää sinne noin 65 metriin. On liian lähelle viivaa ja yliastutuksi. 80-47 oli siis Pitkämäen kauden avausheitto. Oliver Helander, tämä nuori lahjakkuus tulossa heittoon numerolla 8, mutta mielenkiintoisia kilpailijoita. 80 ylittyi viime kaudella ja kovat ovat tavoitteet tälle kaudelle. Nyt ensimmäinen heitto Helanderilta. Hienosti lähtee kyllä, oli ytyä ja lentää pitkälle. Se on ennätys Helanderille ja se on kilpailun johtoheitto. Siinä avattiin kausi kyllä komeasti. Erittäin hyvä tasapainoinen heitto Oliverilta. Oliverilla on ennen kaikkea tosi hyvä tuo välinehallinta, että ei kärsi juurikaan tästä vastatuulesta millään lailla. Ja ne heitot, mitä tuolla Turkissa teki, niin nyt on hyvä jatkoa sille ja hyvä startti kilpailukauteen. Oma ennätys kauden avausheitolla parantaa sitä. Kolmatta metriä, 82-73. Ei muuta kuin huikkaa koneeseen ja viisi heittoa vielä jäljellä. Tulee hieno kilpailu. Tulee äärimmäisen hyvä, että vihdoinkin löytynyt taas haastaja Suomesta Terolla. Eikä Pitkämäki varmasti missään nimessä halua valtikkaansa luovuttaa nuoremmilleen. Pitkämäen toinen heitto. Se kantaa tuollaiset 75 metriä. Joo, jäi tosi matalaksi tuo Teron heitto, että tuli selvästi lisää yritystä tuohon vauhtijuoksuun. Pikkasen tuesta pettää, mutta ylävartalo pikkasen karastaa, karkaa tuonne etupainoiseksi eikä pääse tukea vasten tekemään tuota heittoa ja matalaksi. Tuossa muuten nähdään Pitkämäen paidastakin, että kyllä siinä jonkin verran vastatulta on heiton aikana. Lepattaa komeasti mennessä. Pitkämäki astuu yli ja 80-47 jää hänellä voimaan avauskierrokselta. Smaljos ottaa vauhdin uudestaan. Että hyvin usein siinä käy, se joutuu keskeyttämään sen vauhtijuoksun, että heitto ei tule onnistumaan, mutta katsotaan miten tällä kertaa käy. Ja niin Smaljos tosiaan
kävi jo tuossa äsken yrittämässä heittoa, mutta pisti sitten jarrut päälle ja nyt Marjosen toinen 71-89 ensimmäisellä ja toisella meillä on pukkaista tuon 70 rajan noin ihan konkreettisesti. Joo, kyllä siinä se keskittyminen. Lataus häviää, jos pituu purkamaan sen vauhtijuoksun siitä. Ja nyt oli selvästi, ei päässyt kunnon vauhtirytmiin kiinni tuossa heitossa ees. Että jäi täysin ponnettomaksi ja tehottomaksi kuin suoritus. Smalios on ehtinyt jo tällä kaudella heittää kilpailussa 79-89 silloin, joten tässä ollaan aika kaukana vielä kauden parhaista Smaliosin osalla. Mutta olipa hieno nähdä tuo Helanderin ensimmäinen heitto. Ja 82-73, siellä nähdään kuvaruudun vasemmassa reunassa aina tuo johtajien taulukko. Taitonen sinne 6-7 metriin yli. Ensimmäisellä syntyi komea ennätys 82-73. Ja EM-rajakin toki siinä samassa rytinässä ylittyi, se on miehissä 80 metriä. Kyllä tässä varmasti Oliverilla jäänyt 85 metrin heittoa voi odotella, kun lisätään vähän vauhtia nyt. Tuuli muuten vähän tyytyy sopivasti juuri siinä ja nyt lentää jälleen komeasti ja lentää niin 85 metrin. Helander paukuttaa ja paukuttaa komeasti. Siitä tulee heti 1000 € ylimääräistä bonusta, kun rikkoo tuon rajan ensimmäisenä. Ja parantaa omaa tulostaan, parantaa omaa ennätystään. Se oli hieno heitto. Kyllä, tosi mahtava heitto Oliveri. Nyt Oliverin tuo tekninen suoritus on kyllä silmiä hivelevää. Kaikki ne rentouden kanssa myös. Mahtava heitto Oliveri. 21-vuotias IFK:n raatsepari mies. Käsipallo on tosiaan vaihtunut Helanderilla viime vuosina pelkästään tähän keihään heittoon ja siitä varmasti täällä kultaisen keihään kilpailussa tervehditään loistavasti 85-46. Käden pitää käydä ja nyt Tero Pitkämäellä 80-47 alla kauden avausheitto. Toinen hän astui sen yli ja nyt sitten kolmas heitto. Nuori haastaja Oliver Helander on paukuttanut hienon heiton ja mikä on Pitkämäen vastaus? On kyllä korkea heitto ja painuu sekin yli 80 metrin. Ei tällä johtopaikkaa vielä oteta, mutta kävi korkealla tuo keppi. Kyllä pääs paremmin tukeen nyt. Terolla on sitä, että ylävartalo vai väistää jonkun verran tuonne vasemmalle ja sitä kautta tulee tuo veto niin sanotusti poikki varteen, että se ei mene puhtaasti keihään suuntaisesti. Tuli korkeutta heittoa nyt, mutta vielä välinehallinta, että tuo ylävartalon liikettä vielä paremmin heiton perään, ettei väistä alta pois, niin varmasti tullaan sinne 85, mutta myös. 81-39. Pitkämäki parantaa. Helander edelleen johdossa 85-46. Sitten onkin pitkä ero seuraavaan kolmantena. Toni Keränen ennätyksellään 73-96. Jannis Malios heittänyt Suomessa hyvin ennätyksensä Ruotsi-ottelussa Tampereella pari vuotta sitten 81-89. Ja nyt Smalios parantaa kyllä. Aavistuksen paremmin pääsi tukea vasten tekemään tuon heiton, mutta kyllä sitä semmonen niinku tehokkuus puuttuu, tappamisen meininki puuttuu, että onko se jännä paikka tulla Suomeen kisaamaan vai mikä se on. Että häntä varten on ihan tuonne salkoon nostettu yksi Ruotsin lippu. Siellä on Suomen lippu ja yksi Ruotsin lippu. Miehen läsnäolo on kyllä noteerattu Vantaan Myyrmäessä. 74-41. Ja Lassi Etelätalo kilpailussa kuudentena 70-56. Hänelle vaatimaton tulos. Josko nyt kolmannella sitten Etelätalon keihäs lentäisi. Se lentää siten, että Etelätalo kyllä tulostaa tässä parantaa sinne. Ja vajaa 7-5. Tuo heiton loppu ei Lassilla toimi, että jää tuohon oikean jalan päälle matkustamaan, että se oikea jalka pitäisi lähteä polvi kiertämään tuonne kohti tukijalan kantapäätä. Että, niin se on, vauhti kuoleentuu niin sanotusti tuohon oikean jalan päälle, eikä tule kunnolla tukea vasten se heitto.
74-37 parantaa ja menee kilpailussa neljänneksi. Ykkösä siis Helander 85-46, Pitkämäki kakkosena. Ja Jannis Maljos kilpailussa kolmantena. Tero Pitkämäen kilpailupäähän on mitä loistavin ja on tässä hyvän haasteen saanut Oliver Helander. Loistavan haasteen 85-46. Ja Pitkämäki omien sanoisen mukaan sellaisen 85 olisi hyvinkin tyytyväinen kilpailussa. Nyt on tullut 81-39 parhaimmillaan. Viidennen kierroksen heitto Tero Pitkämäki. Keihäs kaartaa, lentää ja putoaa sinne reiluun 82 metriin, joten Pitkämäki todennäköisesti parantaa, mutta johto pysyy Helanderilla. Kyllä, nyt oli huomattavasti tasapainoisempi ja hallitumpi heitto Terolta. Kehon liike jatkui paremmin tuonne heiton suuntaan, ei väistänyt alta pois ja keihäs lenti hyvässä asennossa. 82-64, Pitkämäen paras tulos. Viidennellä kierroksella ja näyttää siltä, että Helander jättää myös tämän viidennen heittokierroksen väliin. Tero sai hyvän tasapainoisen heiton tuohon viidennelle. Uskon, että sieltä tulee vielä kumminkin vielä kova haasto. Pitkämäen kuudes ja viimeinen heitto. Kauden avauskilpailu on tuonut tuloksen 82-64. Helanderilla 85-46. Siitä Pitkämäen kilpailun viimeinen. Ja sekin kantaa yli 80 metriä, mutta Oliver Helander ottaa kilpailun voiton, ottaa Tero Pitkämäen päänahan. Pitkämäki saa varmasti mitan tälle viimeiselle heitolle vielä. Tero sanoi tuolle jossain haastattelussa, että 83 olisi varsin hyvä avaus, että nyt ollaan siellä 83 hyvin lähellä. Tuota ihan ok avaus Terolta, useampi 80 metrin heitto, mutta ennen kaikkea oli mahtava nähdä tuo Oliverin paluu, voi sanoa, että suoraan huipputasolla. Se oli melkoinen tulos Helanderilta. 82-63 on tämä Pitkämäen viimeinen, joten sentillä parempi oli tuo viidennen kierroksen heitto 82-64. Tero Pitkämäki tänään kilpailun kakkonen. Kyllä, hyvä kisa, että lähinnä ne kaverit heitti pitkälle, keneltä odotettiinkin hyviä heittoja, ennen kaikkea tuo Oliverin 85. Mä tiedän, oliko se nyt yllätys kellekään. Me tiedetään, että se potentiaali, mikä Oliverilla oli, että Oliveri näytti heti kerta laakista, että kunnossa ollaan ja lisää tulee kesän mittaan. Tästä tulee mielenkiintoinen keihäs kesä. Ja syyn näette tässä Oliver Helander 85-46. Oma ennätys parantui julmetusti. Tero Pitkämäki kakkonen 82-64 ja Lassi Etelätalo paransi loppua kohti 78-38 ennätyksiä muun muassa Toni Keräselle 73-96 ja Teemu Narvi kahteen otteeseen paranteli omaa ennätystään. Se on nyt 71-09. Kyllä, tuota, se on hyvä homma, että nämä nuoret kaverit